Miksi aloitit jääkiekon? Pitkä tarina, mutta Kirkkonummella asuttiin aikoinaan mun eskari, yksi parhaista kavereista, meni jääkiekkoon. Mä pelasin pelkkää jalkapalloa ja hänen äiti kysyi mun äitiltä, jos mä halusin aloittaa. Ja mä menin sitten mukaan ja sen jälkeen en oo pois lähtenyt. Onko sulla jotain harrastuksia? No joo, ei. Vähän harmi jopa, että ei ole, pitäisi jotain keksiä. Ihan perusjuttu, tykkään saunaa paljon ja lukea paljon ja vähän pelaan pleikkaria ja FIFAa pleikkarilla, mutta en tiedä onko ne harrastuksia, mutta niitä mä teen niinku jääkiekon ulkopuolella. Mikä on paras pelaaja? Missä? NHL:ssä. NHL:n paras pelaaja on varmaan Connor McDavid, mutta eniten mä tykkään Ovechkinin tyylistä. Että se on mun mielestä hienompi tyyli kuin McDavidillä, mutta se on McDavid on varmaan selkeästi paras. Mikä on sun mielestä paras jääkiekkokauppa? Niin. No Turussa on semmoinen kuin Sport Service, että siellä me käytiin, tai junnussa kun pelasin tuolla Tepsissä ja Tutossa, niin sieltä käytiin aina hakemaan kamat, niin varmaan pakko sanoa se, että mä en ihan hirveästi niin kuin muita kauppoja tiedä, niin se on varmaan se. Mikä on sun lempi NHL-pelaaja? No joo, kuten mä sanoin tossa, niin just Ovechkin ja aikoinaan Jamie Bennyn tyylistä tykkäsin paljon, että se on nyt vähän ollut hiljaisempi viime vuosina, mutta se on kans hieno pelaaja. Saatko sun maila? Mikä oli? Saatko sun maila? Mun pitää käydä kysyä JBT Lassen, mutta sit, jos mä sanon joo, niin sit sä saat mun maila. Sitten ota minkä haluat. Saat valita. Käyristys. Ei, käydä siellä. Mulla on hyvä käydä.